Tervetuloa kanssani videoesittelyn pariin Lahden keskustaan Malskille. Meillä on täällä aivan ihastuttava 39,5 neliöinen yksiö kyseessä ja kulmahuoneisto hissillisen talon toisesta kerroksesta. Ollaan osoitteessa Panimokatu 14a. Lähdetään yhdessä kiertämään tätä kivaa asuntoa läpi. Täällä on oikein näppärä pohja ja tässä meillä nyt näkyy eteistä. Sisäänkäynti on siellä suoraan vastapäätä niin, että tässä on sitten säilytystilaa molemmin puolin seinustoja. Ja täältä sitten eteisen yhteydestä meillä on käynti tänne laatoitettuun tilavaan oikein siistikuntoiseen kylpyhuoneeseen. Ja tässä oikealla puolella, kuten näkyy, niin on paikka elitäntä pyykinpesutornille. Vieressä täällä on peilikaappi, käsienpesu allas kaapistoa, käsisuihku, WC-istuin ja suihkuseinän takana on sitten täällä suihku. Ja ikkuna on tänne sisäpihan suunnalla, eli tuulettaminen onnistuu myös vallan mainiosti. Neutraalit kivat sävyt ja muutenkin tässä kodissa on pinnat oikein siistissä kunnossa. Tässä on sitten vielä kylpyhuoneen oven vieressä tuo ovipuhelin, eli pääsee kyllä päästämään vieraat sitten tuolta alaovesta sisälle. Ja nyt ollaan selkä kohti ulko-ovea ja saadaan näkymään tänne itse huoneen puolelle. Ja avokeittiöhän jää sitten tähän vasemmalle puolelle seinustaa ja jatkuu tästä heti eteisen kaappien jälkeen. Ja asunnon neliöihin nähden, niin keittiössä on oikein mukavasti kaappitilaa. Täällä varusteluun kuuluu kapeamman mallinen astianpesukone. Oman mikron saa asetettua siihen yläpuolelle omalle hyllylleen. Vieressä liesituuletin, keraaminen liesitaso ja alapuolella sitten kiertoilmauuni. Ja täällä vielä sitten jääkaappipakastin. Ja täältä sitten saadaan näkymää tänne loppuhuoneen puolelle. Ja oikein valoisa, kiva asunto tosiaan kyseessä. Täältä näkymään tänne koillisen puolelle, Malskin tuonne sisäpihalle. Ja tähän voi sitten asettaa avokeittiön eteen ruokapöytää niin, että olohuoneen kalustamiseen jää sitten tilaa tälle puolelle. Ja ennen kuin käydään tuolla lasitulla parvekkeella, niin katsotaan tänne kodin alkoviin. Eli tänne mahtuu 160 senttiä leveä sänky. Täälläkin on ikkuna. Kaikissa ikkunoissa on myöskin sälekaihtimet, eli saa kyllä tarvittaessa pimennettyä. Ja tänne saa sitten asetettua sivupöytää tai senkkiä. Käydään sitten vielä tällä lasitulla parvekkeella, joka on oikein mukavan kokoinen. Tänne mahtuu mukavasti parvekekalustoa sisustelemaan ja näkymät täältä ovat sitten kaakon suuntaan tänne omalle sisäpihalle. Oikein rauhallista aluetta ja vaikka tuo Lahden katu tuossa on, niin ei kyllä kuulu nuo autojen äänet ja muutenkin todella kiva, hyvin hoidettu taloyhtiö kyseessä. Mikäli sinä kiinnostuit tästä oikein valoisasta, kivalla sijainnilla olevasta kodista, niin ota ihmeessä yhteyttä. Kiitos, että olit kanssani videoesittelyllä.